tottumus, kun on mediassa toisaalta, niin automaattista on tässä. Niin kato, tässä on tämä tämmöinen... Siinä on teema. No, siinä on se jotain, että on tuon anteeksi. Mutta tässä on tämä kombinaatio, madrasi plus antikirkeä. Tota, sitä ei maailmalla ymmärretä kuin useinkaan, koska madrasi ja antikirke, kun ne kombinoidaan keskenään, niin tota, silloin se muuttuu aika erikoiseksi. Siinä madrasissa niin nappula on madrasoitu ainoastaan silloin, kun se uhkaa syödä toisen nappulan. Siinä käytetään madrasin tätä määritelmää. Näyttää yksi tehtävä olla esteistä. Pystyy lyömään samanlaista nappulaa, että pystyy oikeastaan lyömään sen. Mitä? Ei kun siis, että... Mä oon näytä asemaa. Se näkee ehkä asemaa. Joo. Siis madrasihan määritellään sillä tavalla, eli kirjallisuudessa, että nappula on mantrasoitu silloin, kun toinen nappula uhkaa, samanarvoinen nappula uhkaa lyödä sen nappulaan. Niin silloin tämä toinen nappula touhattiin. Mutta sitten, kun on tämä kombinaatio, missä on antikirke, niin silloin tota, antikirkessä, kun tämä syntymäjuttu on otettu, esimerkiksi madrasoivan nappulan syntymäruutu otettu, niin se ei voi lyödä. No helpommin sen ymmärtää. Eihän se madrasin määritelmä tarkoita, että se pitäisi lyödä sen nappulan. Se ei vaan se näkee toisensa. Se on se option, joo. Mutta esimerkiksi Fide-albumilla monesti käytetään sitä, että älypadiksi käyttää sitä määritelmää, koska älyttää älypadiksi osittain tarkisteltu. Käyttää sitä määritelmää, missä se on. Ja monet ratkaisijat, niin muuta ratkaisee sen tällä määritelmällä. Mutta sitten toiset ei osaa ottaa huomioon, ymmärrä ottaa huomioon sitä, että täytyy olla uhattu. Ne ratkaisee sen erillisenä, että mandrasi on erillään tästä. Ja silloin se on geometria, pelkkä geometria, mutta se on source, jos se avaita sen. Tota, esimerkiksi älypaneeksi käyttää sitä. Tosin Fide-albumissa ei ole tätä kombinaatiota, mutta siellä puhutaan uhkaavasta nappulasta. Tässä on harmittavaa jälkeenpäin. No, mutta sen verran, että pohjan matreisit puhutaan se maanantiota. Se on vahinkoa. No, joku sanoi tässä vahinkoa. Se on vahinkoa. Yleensä katsotaan. Useinkin katsotaan, että täytyy uhata. Tämä on 15 siirron sarjasiirtojen itse, Matti. Mandrasi plus antikirke seiraa. Tiedossa voisi poistaa meidän sen työnumero. Se on 18 vuotta eläkkeellä jo. Työnumero on jo vaan siellä. Se on tämä pismu antikirkessä. Tavallinen antikirke on kaavattu. Se on tarkoittaa sitä, että omalle syntymäruudulle lyhenti on tiedä. Valkoinen daami ei voi lyhdä tänne kuin tämän seilan. Koska tämä on valkoisen daamin syntymäruudu. Ja sama koskee kaikki on se. Ja sinä, mitä syntynyt, sitä on yleensä. Mistä se valmiiksi on semmoinen? Normaalisti ehkä se on, jos se nappula syntyessä, niin että on alkuun takas myöhään. Ja siellä on näin. Mutta tavallisessa antikirkessä niin nämä lyönnit on mahdollisia. Silloin jopa on... Anteeksi, tavallisessa kirkessä nappulassa häviää koko nappulassa? Tavallisessa kirkessä? Joo.
aika antipiirteinen. Tarkoittaa sitten, että lyövä nappula syntyy uudestaan. Eli tämä häviää, tämä lyövä häviää ja lyövä nappula syntyy uudestaan. Mutta tavallisessa kirkessä, kun lyödään tänne näin, tämä on saavutettu silloin, kun on antikirke, kalvet eli tavallinen antikirke. Tämä on uudelleen syntynyt daati. Eli se, sä että onko se lyö tähän, että se hyppää ilmaa ja syntyy uudestaan. Eli tämä, silloin kun on kyseessä torni, niin se ei mahdollista rinnutuksessa. No sen takia, joo, sen takia olen niin kuin minä tässä Seelän plusmandras. Esimerkiksi tässä ei vai sieltä. Se ei ole sakki, koska... Tämä ei ole sakki, koska tämä syntymäluutu on otettu. Silloin antikirkessä tämä siirto on laiton. Sä on minkälainen antikirke? Sheilan. Niin Sheilan on se, että... Mutta sitten mitäs toi Seelis, niin se ei madrasoi ei. Sen takia, kun B2 on pidetty. Tässä on tämä idea, kun nämä kombinoidaan madras ja antikirke. Niin tämä vapaasti voi siirtyä. Tavallisessa madrasissa tämä madras olisi tämän, koska se uhkaa lyödä tämän. Kun se ei uhkaakaan lyödä tätä, koska se ei pääse syntymään tänne. Joko? Hevoset pystyisivät sen mielestä kuvassa. Mutta heti kun tämä siirtyy tänne, jos tämä siirtyisi tänne, niin nyt tämä madras. Ja kun se on madrasoitu, niin samalla tietysti vapautuu myös tämä siirto, koska tämä ei ole sakki. Tämä on nyt ihan yhtä vaikea katoa. Mä ajattelin tehdä kans tämmöinen sitten. Tämä nyt sitä essaa tehdä. Sitä sattuu. Se on lisätään sateen. Lisätään vielä saattaa. Saat kuninkaan. Tässä pitäisi joka tapauksessa tehdä. Valkoinen tekee 15 siirtoa ja itse Matti ja musta on pakotettu tekee Matti. Ei tätä vaan varmasti voi tehdä. Kyllä mä tätä silloin ennen kuin mä problemisti lähetin tän, niin 2010, niin paljon tarkistaa. Siinä ensimmäinen versio kärjyskään, se ensimmäinen versio. Taas kärjetään ensimmäinen versio. Mä en ole paljon muuttaa sitä. Tästä tätä. Tästä ei ole paljon löytää. Siis uittelisikö se kunto? Oliko tämä sarja siinä? Sarjasiirtoinen 15. Kun itse Matti tehdään, mä kuvittelin sen jotenkin, että musta väestö on saa kuudesta, toinen teki saa yhdestä sen. Matti, joku tällainen itse Matti. Mikä lähtee toisi? Musta ei ole se lähtee. Tämä on sarjasiirtoinen. Niin, mutta se, että jos se saa, pystytään ryömään. C8. Ei kun siis, tämä on antikirke. Mä menen kirkeen tämän tuon. Joo, no niin, nyt on tämä teoria, että niin saadaan tämä ihmiset sotaisin. Nyt on hirveän vaikea. 15, sanot sen niin. Joo. Musta tieto. No, vaikka.
makes 15 moves. Why? And with his last move forces like to make. It's a self mind. Yes. Okay, the flat making. Piece of the cake. Mä olen ensimmäinen, joka on koskaan laatinut näitä. En mä ikinä itsenäinen, että olisi julkaistu sisältökirja, jos mä olisin se kombinaatio. Missä ne täytyy jättää? Unto say that because when the knight comes to c7, now the pawn on b6 can't catch him. Yeah. Because it can't, because of the anti-Kirke. Mm-hmm. But I'm saying. But there is the madrasa condition. Oh, okay, the madrasa. Okay, yeah, Antex. That's in. You understand? Yes, I understand that. That's why the black pawn can't move. Yeah. Because the white pawn's not actually attacking the black pawn. Yeah. Because of the pawn on b2. Yeah. Niin nyt tämä ei enää lyö tähän, koska se ei pääse antikirke syntymään tänne, jolloin tämä ei myöskään ole mandasoitu. Mä onko vaippoon säätämistä blackpointa, että blackpointa on tullut. Ja nyt täytyy olla tänne tutkimaan.
Tämä ei madrasoi tätä, koska se ei pääse syntymään tänne. Toisin sanoen se ei uhkaa lyödä. Se ei uhkaa lyödä tähän. Joo, tässä pääsi vapaasti jatkamaan tänne. Elikkä toistuu tämä sama. Tämä ei pääse tähän, tämä pääse eteenpäin enää. Tämä tulee tuon tukkin, takaisin tukkiin, sitten tulee ottaa itse asiassa. Tämä on elefaksu. Nyt tämä ratsu matrasoi tämän, koska se pääsee syntymään tänne. Tässä on enää kaksi siirtoa, niin kahdisen itse sarjaisen itse. Miten saadaan tämä ratso ja näin tämä Matti tähän? Niin, kuningas ei pääse lyömään myöskään tätä, koska kuninkaan omaisuus on tukittu. Silloin pitää pidetään. Onko ikinä ratsinitavista? Onko se nyt päikseen vai? En tiedä. Pitää lyödä. Se syntyy tänne tämä ratsinitavista. Jos täällä tänne, niin se on täällä. Jos se nyt sakkaa täältä sit sen jälkeen omasta kunnasta, niin ei se mitään nähti tuolla. Onko sun peli oikea täällä? Esimerkiksi tää lähti. Aina kaksi viimeistä siirtoa on. Lähti voi vielä sen vuoksi. Tästä onkin seurata, että onko oma vuoro. Onko sun peli oikein tuossa? Valkoiselta on valkoinen ei pääse tänne syntymään, koska toinen suojaa tämän, koska tämä on vapaa. Musta sotilas ottaa viitosryhmän ruudut. Joo, siis valkoinen kuningas ei voi vielä kumpaakaan. Ja tämä sotilas ottaa nämä kummatkin. Kukko ei. Kuningas ei ota mitään, tämä ratsuttaa. Tällä hetkellä ei ole Mattias. Joo, tällä hetkellä ei otakaan. Täällä on vapaa ruutu. Entäs se? Entäs se C6? E7 ja C6. Niin mäkin mietin, että jotenkin se pakottaa mun päiviksi. Sitten on pakko musta. Tukki on G1. Niin, tehdä torni G1, joka taas vapauttaa D6. Musta joutuu tekemään tästä matkasta. Se on Matti sen takia, että nyt tämä ratsu ei matkasoi tätä. Se ei lyö tähän kuskuun. Samalla kun se
tämä ratsu ei vie tänne, mutta ei myöskään tämä ratsu tänne. Ja se torjuu tuon Matin täällä, mutta aiheuttaa taas se, että täytyy valmistaa. Se on aika monimutkaista. Meillä ei kyllä välillä mieli sekaisin. Kumpi on ensin, kuta vai kamma? Kumpi on ehdosta ensin, Antti Ketkän vai Maitosta? Ai mitä, kumpi on? Ensin. Ensin? Mitä niin ensin? Ei katsota kai yhtä aikaa. Yhtä aikaa ne on, mutta se kumpi vaikuttaa. Kumpi pitää ensin katsoa? Ei niin, katso, se on tehty ne kombinoida. Yksi tehtävä problemistissa tämmöinen vastaava, niin se on 4-0. Niin sitten joku kärrytti, tämä Lasovski, joka ratkaisi myöskin meidän sotilasta. Se lähti kärrytyksen siitä tuonne problemista. Tämä problemistin toimittaja lähti, kirjoitti, että se on kärrytetty tällä. Tämä Lasovski kärrytti. Mutta se Lasovski oli kärryttänyt sen tehtävän niin, että se oli käsitellyt erikseen. Jolloin Madrasit, hän katsoi, että Madrasit toimii normaalisti ja ansikirjoittamassa. Silloin tulee se, että se täytyy olla se observe, että nappulla on aina Madras oikein, kun se on osoitettu. Eikä katsota, niin ei uhkaa, ei uhkaa yleensä. Mä jo kirjoitin problemisti heti, että se mikään se on älypaniksilla tarkistettu. Ja ilmoitti sen, mitä siinä on kärjyksessä oli tehty. Ja sitten se julkaisi sen uuden ilmoitin. Olis meni muuten kahvia tuossa? Kahvia tuossa päässä. Tiedätkö, mä olen tilannut tänne termoksellista kahvia kuulua. Ne tulee juhannuksena. Yhden tehtävä. Se on. Ari, eikö sulta Jesiin? Kyllä on hattu. Semmoinen lieriksi vätsä. Se ne auto. Sininen. Kuule jäi. Kima. Mä ei voi useampi ollut, mutta se, että se oli. Mikä auto löytyy, se on mulle nyt auto. On, siis valtion raamu. Saat sen mukaan. Käsittääkseni mulla on sinne mukana etu, mutta mä en sen mukaan tattelua. Ai musta etu? Niin, kun on lähtikasvu. Tämä on sun peli, joo. Mä laitan Markkulaiset tiedot laittaa niin. Kyllä, se pelaa. Mutta siis, jos sinne menisi perustulais F5, niin sotilat menee tasojen ja eri perillä. Tässä pelaa tällä hetkellä 7. Onko se tosiaan edessä?